Sammu. Joo, auto sammu. Saanko pyytää vähän? Niin paljon kuin palloa. Mikäli ei mestari tullut sammuttaa. Ei, kun se saa paljon mitään. Voi olla lämmintä. Nyt se rupeaa näyttää ihan kuvattavaa. Joo. Se on niinku jotain muuta. Siinä on henki. Se täistelee viimeiseen asti. Nyt se on menetetty nopeasti.
sisältä, niin helppo. Se kestää nytkin ihan kauan. Tulee sen puu lattia läpi. Mä en tiedä jättikin ne noista konetilla. Joo. Sen puolta lähtee noin penkeen.
Sammuttamisen tulokuus. Äkeä tullut eka soittaa. Ajan tuossa 5 minuuttia sitten on. Ajan tuossa on.